Helsinki-Vantaalla ollaan nyt. Juomassa nyt ensimmäisenä yksi olut. Viinit ja yksi bisse. Ei se mitään, mennään tänään ajoissa, kun huomenna ainakin pirkkaa. 40 minsaa kävelty. On vähän käy ihmisiä ihan hirveästi. Olisi kiva saada se huoneessa mutta se taitaa mennä vasta 12 ennen kuin sen saa. Ja sä et 3 tuntia olisi tapettava. Sisälle on huone. Katsotaan minkälaiset näkymät täältä.